the black lights. Erittäin hyvää torstai-iltaa ja tervetuloa Roitsuvlogsiin. Tänään tehdään kauppakassivideo. Ja milläpä se meikällä se juhannus lähtee käyntiin tällä? Sipsipussi. Ja salaatti. Pari pussia. Siitteriä. Kaisersalaattia. Savuporo. Tuore juusto. Ykkösen mozzarella. Seuraava pussi. Ruissipsi. Salaattijuusto kuutio. American pressi. Lisää siiteri. Sikanaat ja alli. Pari kumipitsi. Sitten se viini rypää. Makka. Pizza. Tätä pizza. Juustosuikaleita, kun mitä lie. Juustoraastat. Kinkkusuikaleita. Pizzasuikaleita siis. Lisää makkara. Makkarata. Ja ketsuppia. Tästä mä tonnikalaa. Ja vähän se punasipuu. Yksi oli irno. Ja teillä loppu kesken, niin välissä. Kurkkua. Välissä siiteriä. Pari paprikata. Riisipiirakka. Pikkuisen pepsivaksia. Pääse. Lisää pepsimaksia. Hiiva. Muutama tomma. Jotta ei juomiset lopu kesken, niin Korillen kaulu! Näin! Eiköhän sitä näillä evväillä pärjää juhannuksen ylite. Ai että, ai että. Kaikista jännin vaihe alkaa siinä, että pitäis nimittäin saada nuo vittu mahtumaan tänne. En mä oo millään. Jumalauta, että siinä on kaikki. Jedaa. Peruskaappares. Eiköhän näillä silleen tehdä juonus. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.